valitaan ensin tehtäväohjain, ja sen jälkeen laitetaan sitten tippu tänne terminaaliin. Ja sen jälkeen se kysyy automaattisesti, että siirretäänkö vai tuodaanko. Ja nyt tuodaan tänne tikulta terminaaliin päin, niin valitaan tämä nappi. Ja kirjoitetaan aina vanhan päälle. Se on pakollista tässä isopusmaailmassa. Näin. Meillä on nyt sitten uusi tehtävä siellä. Samoin pitää sitten valita se haluttu tehtävä. Eli täältä valitaan tehtävä. Sen jälkeen meidän täytyy valita sitten työkone, millä me halutaan tätä tehtävää suorittaa. Täältä valitaan tämä meidän lannoitteen levitin. Ja sen jälkeen sitten pitää vielä määritellä tälle lannoitteen levittimelle tai tälle meidän tuotteelle, lannoitteelle tämä, mistä sitä levitetään. Eli valitaan täältä sitten tämä meidän lannoitteen levitin. Näin. Nyt meillä on täällä kartalla sitten näkyvissä tämä meidän pelto ja sitten tämä levitysmäärä. Lohkoautomatiikka laittaa tässä erikseen päälle. Se ei ole aina automaattisesti päällä. Tietysti kun sen on kerran käynyt kääntää päälle, niin sit se kyllä pysyy aina vaan päällä. Nyt mä harjoitusmielessä otin sen äsken pois päältä. Jos tässä nyt sitten tehtävän aikana haluaa käyttää tätä lohkoautomatiikkaa, meidän täytyy valita täältä control-sivu ja täältä sitten laittaa lohkoautomatiikka päälle. Ja tässä voi sitten vielä määritellä sitä, milloin tämä lohkoautomatiikka kytkee noita lohkoja päälle ja pois. Nyt meillä on lohkoautomatiikka päällä. Ja nyt tämä ei siis vaikuta siihen määränsäätöautomatiikan toimintaan. Tämä lohkoautomatiikan päälle laittaminen, nämä on kaksi eri asiaa, mutta kannattaahan sitä käyttää, kun se siellä mukana on. Seuraavaksi sitten käynnistetään tämä tehtävä ja varmistetaan, että tässä on nyt kaikki oikein ja hyväksytään. Nyt on tehtävä käynnissä ja sen jälkeen sitten täältä työkoneen puolelta samalla tapaa kuin viimeksikin, niin laitetaan levitys käyntiin. Sama lailla nyt meillä lohkoautomatiikka säätää levityksen leveyttä ja sitten tehtäväohjain ohjaa levitysmäärää. Käynnistetään meidän levitys ja voidaan sitten tehtäväohjaimen puolella taas nähdään sitten, että mitä tapahtuu, kun lähdetään ajamaan. Samalla tapaa nyt sitten
nyt sitten määrä muuttuu, kun mennään tuosta rajan yli, niin täällä muuttuu sitten tuo levitysmäärä. Nyt mä ajan tietoisesti pellon rajan ulkopuolelle, vaikka me ei sitä karttaa nyt nähdäkään tuossa, niin pitäisi täällä ruveta nyt sitten lokkot sammumaan. Samalla myös levitysmäärä muuttui tuossa ruudussa. Tämä siis siksi, kun me ajettiin täältä rajan ulkopuolella. Tullaan taas sopivasti rajalle. Toi 210 kiloa tuossa muuttui 300 kiloa. Määritellä tänne sitten eri leijereitä, mitä me halutaan tuossa kartalla nähdä. Nyt sitten kun työ on valmis, niin voidaan sitten taas samalla tapaa kuin aina ennenkin, niin pysäytetään täältä työkone. Ja sen jälkeen pysäytetään sitten tehtävät. Ja voidaan sitten vielä siirtää se tehtävä sitten tänne tikulle. Eli tässä vaiheessa pitää tikku ottaa pois. Ja laittaa tikku takaisin sisälle, jolloin terminaali kysyy, että mitä tehdään täällä tikulla olevalla tiedolla. Eli nyt me halutaan siirtää tänne tikulle päin, niin painetaan sitten ja hyväksytään se. Nyt meillä on tehtävä tallessa. On mahdollista.